Maailma muuttuu nopeammin kuin koskaan. Kaksi pysäyttämätöntä voimaa, kryptovaluutat ja tekoäly, muovaavat uudelleen vaurauden luomista, elämäntapaamme ja yhteyksiämme. U-Chain yhdistää nämä maailman nopeimmin kasvavat markkinat sulautuvat yhdeksi läpimurtoteknologiaksi tukenaan yli vuosikymmenen kokemus lohkoketjuista, yli 3 miljoonan yhteisö ja miljardien liikevaihto. Tiedämme, miten toimittaa laajassa mittakaavassa. Perustana on U-Chain, hajautettu lohkoketju, joka on rakennettu nopeutta ja skaalautuvuutta varten. Sen ytimessä on UCN-kolikko, joka on suunniteltu jatkuvaan kasvuun, hyperdeflaatiomekanismeilla ja todellisen hyödyn ekosysteemillä. U-Chain tähtää 100 miljoonaan käyttäjään 3 vuodessa. Tämä nostaa UCN arvoa ja avaa tien 100 000 dollarin hintaan per kolikko. Kaikki tietävät tulevaisuuden kuuluvan kryptolle ja tekoälylle, mutta useimmille asemoituminen tuntuu monimutkaiselta ja ylivoimaiselta. Siksi loimme läpimurtoratkaisun, automaattisen teknologian, joka auttaa hyötymään molemmista markkinoista ilman lisävaivaa. Yksinkertaista, automaattista, turvallista omalla pörssitilelläsi. Haluatko enemmän kasvua? UCN-tiellä voit ansaita jopa 100% voittoa vuodessa. Suositko vakautta? Bitcoinilla voittosi voi olla 30–90% vuodessa. Yksi botti, 2 vaihtoehtoa. Sinä valitset kasvu vai vakaus. Maailma muuttuu nopeasti. Älä jää jälkeen. Asemoi itsesi ihmiskunnan suurimpaan varallisuuden siirtymään. U-Chain, jossa krypto kohtaa tekoälyn.